kaikkea ja aina haluat lisää. Niin. Toinen pakkolas lisää. Sitten nelosen bämppäri. Mut ennen mä oon sitä käyttöä. Tälläkin ajan aina lukee juttu. You'll never ever.
kolmasnuotti on härski, kun se on niin matala. Nee. Se kuule, mä supin melkein pohjaa, kun se on niin matala. Pitäis sen tossa. Näkyy kaikilla lepattaa paidat. No.